28.3.2018 14.06 Ferrer-vaateliikkeen takana olevan yrittäjän Susanna Penttilän ulkonäkö saattaa herättää kanssasisarissa jopa kateutta, sillä nelikymppinen kaunotar on ulkonäkönsä puolesta huippukunnossa. Susanna julkaisee Instagram-tilillään usein otoksia itsestään, joissa hän esittelee timmiä kroppaansa. Lue myös ohoh pitkä kurvit. Susanna Penttilän paljastavan tiukka bodauslow käänsi katseita persikka pyöreäksi. Katso kuvat. Susanna julkaisi tiistaina itsestään sensuellin peiliseflien, jossa kaunotar poseeraa pelkkä uimapuku ja farkkuliivi päällään. Lähemmin kuvaa katsoessa huomaa kuitenkin jotain poikkeavaa, sillä kaunotar on käyttänyt runsaasti filttereitä kuvassa. Kauneusfiltterit ovat nousseet huippusuosioon nykyaikana, sillä niillä saa helposti muokattua ulkonäköään somekuvia varten. Lue myös Sabina Särkkä jäi kiinni roimasta kuvan käsittelystä Instagramissa. Romanttisen kuvan totuus paljastui kihlatun julkaisusta. Katso, Susannan seuraajat ovat kommentoineet kuvaa ylistävästi, nainen kuin nukke. Ihan silmä lepää, tuoreessa kuvassa Susanna todella muistuttaa kasvoiltaan nukkea, silmät on muokattu luonnottoman suuriksi ja iho luonnottoman sileäksi, filterin kanssa, ilman filteriä, lue myös kappas Susanna Penttilän ranskalaista muotia, myyvän Ferrer-liikkeen mekko löytyy 50 € halvemmalla kiinalaisesta verkkokaupasta kuvakin kopioitu.